en nyt oikein... Haluatteko te lisää? Joo, hyvä, okei. No, meillä on vielä yksi biisi. Halusitte tai ette? Tämä on tämmöinen erittäin klassikko biisi Japanissa, yhtiön Blue Hearts. Suosittu karaokeissa. Tunnistaako joku tämän bändin Blue Hearts? Yksi. Jee! No, hän on ollut aiemmin keikalla. Meidän number one fan, joo. Tämä biisi esiintyy myös pelissä Ostata kai uudetaan, onko tämä tuttu peli jollekin. Hyvä, se on hieno peli. Ja tämän biisin nimi tulee varmasti selväksi biisin aikanakin, mutta se on Linda Linda. Oula Koskinen, Pata Infoon yhteys.
työt oppii. Onko päivä? Pitää enää ruoja. Nyt vaan niinku ensimmäisenä mittarista pyörä. Tulee johonkin, niin aloittaa sieltä päin tänne nukit, mutta ei lähteä sitä kohtaa. Hyvää tänne nukit nollaan. Nyt sillä niin tietää, että kukaan muuta ei koskaan tee. Niin se on aivan turha. Minä olen jäikö yksi. Tuolla toi, se on. Mut nyt on toinen konsa. Nyt on taas sinne pois saavana.